And that is the way we do it in Italia. No niin, jokaisella kunnan matkalla pitää nyt vähintään yksi rantapäivä olla tosiaan, ja varsinkin jos suunniteltiin jo hyvissä ajoin, että yksi päivä varataan, ja yhdessä tuumin sitten päätettiin, että no, olkoon se päivä vaikka keskiviikko. Ja nyt kävi näin. Joo, arvaa sataako. Onko koilotakkeja? Ei oo. Miten pääset tonne kuivana? Et miten. Sanoiko Markki, että puretaanko telttaa joissa? Puretaanko aamulla kuivaa? Näin! Oli kuivaa aamulla, nyt ei oo. Näin! Mykka, kenen parkkipaikalla oltiin? Poliisin. Oltiin vaan poliisin parkkipaikalla. Se pysähtyikin joku kyttä miettii, mitä me tässä tehdään. Ei tullut kysymään. Ei tullut kysyä. Hyvä. On viinirypäläs pelto. Mykkä maalaispoika. No. Miksi me ollaan täällä ostoskeskuksessa? No kun me ei löydetty kauppaa, niin me löydettiin iso kauppa. Mitä me haetaan täältä? Karkkia! Pretty much! Tää on vähän niinku Italian Borgo. No nyt paistaa aurinko. Joo, 7 illalla. Wuhuu! Jihaaa! Saksalaiset on päässyt sitten joka paikkaan. Täälläkin he ovat. No niin! Markun lempparibiisi. Moves like Jagger. Tai jotain. Stay tuned for more episodes of Mykka and Mark Operation Vaticani. Coming up next, Il Pizzeo, Fry Coxy, Milano and Stuck in Paris. Peace out, everybody. Mä voisin asentella vetää saman paketti. Mä vedän kalsareita.